ensimmäinen opetustuokio elämä- ja evoluutiokurssiin. Ja tässä käydään läpi oikeastaan kirjan ton koodi elämän kappaletta 2, jonka nimi on Eliöt muodostuvat soluista. Ja te olette aikaisemminkin jo oppinut ja kuullut jotain soluista, mutta ehkä osittain jäänyt vielä vähän epäselväksi, että mitä ne solut oikeastaan on. Niin käydään sitä vähän läpi tässä. Tässä kuvassa tällä hetkellä näkyy todella paljon kaikkea. Voidaan vaikka lähteä tästä metsänäkymästä, missä näkyy hirviä, mäntyjä, kettuja, koivuja. Siinä yritetään esittää kaikenlaista erilaista elollista, joka on ehkä sitten vuorovaikutuksessa tuolla olevan elottoman luonnon kanssa. Ja jos me otetaan siitä yksi tuommoinen rusakko, niin me päästään siihen, että on laji, jonka nimi on rusakko. Ja mistä tämä rusakko koostuu? Okei, se koostuu soluista, mutta lähtökohtaisesti se koostuu erilaista elimistä esimerkiksi. Tässä on sydämen kuva. Ja sydän sitten taas koostuu erilaista kudoksista. Tai kaikki muut elimet ja lihakset ja luut ja niin edespäin. Ja mistä ne kudokset sitten koostuu, niin ne koostuu soluista. Ja täällä on kuvassa solu, ja solu taas sekään ei ole kaikista pienin yksikkö, vaan siellä on erilaisia soluelimiä. Siellä löytyy muun muassa kromosomit tuolta tumasta ja kaikki perimä, ja lopulta se päätyy ihan tuonne atomeihin, eli kemian tunneille kaikista pienimpään. Ja tämä on teidän kirjan kuva, aika hyvä kuva, tästä saa vähän tämmöistä mittakaavaa, eli tässä on suurennettu muurahaine, ja sitten kun sitä verrataan vaikka pölypunkkiin tai ihmisen hiuksen halkasiaan, niin se ihmisen suurin solu, eli munasolu, niin se on suunnilleen sen kokoinen kuin olisi toi hiuksen halkasia. Ja tosiaan kaikki muut solut teillä on pienempiä, niitä ei lähtökohtaisesti näe kauheasti paljain silmin. Ja tosiaan solu on se perusrakenne, mistä kaikki elolliset koostuu, mutta niitä on erilaistuneita erilaisiin tehtäviä. Tässä nyt on mallina vaikka tämmöisiä erilaisia verisoluja. Mutta sitten se solun rakenne. Eli tähän on piirretty tämmöinen ikään kuin voiko sanoa perussolu. Eli joitain rakenteita on kaikissa soluissa samanlaisia, riippumatta, että onko se esimerkiksi kasvin solu vai eläimen solu. Niin kaikilla soluilla on solukalvo, se on siis kalvo, joka ympäröi sitä solua ja pitää sitä vähän niin kuin kasassa. Sitten sen sisällä on solulima, joka on käytännössä vettä, eli semmoinen nestemäinen sisältö sieltä löytyy kaikista soluista. Sitten on jonkinlaisia soluelimiä, kohta puhutaan niistä tarkemmin, ja sitten se perimä, eli kaikki teidän geenit on solun sisällä. Eli joka ikisessä solussa, jota teillä on, niin löytyy nämä geenit. Poikkeuksena itse asiassa punasolut, joista ei löydy, mutta mennään siihen ysiluokalla. Ja se, miten nämä solut lisääntyy, ne vaan jakautuu kahtia. Eli ne ensin kopioi kaikki nämä soluelimet ja sen jälkeen kuroutuu kahtia irti toisistaan, niin se onkin kaksi solua. Ja yksisoluiset eläimet tai yksisoluiset eliöt, kuten vaikka bakteerit tai hiivat, niin ne lisääntyy ihan vaan sille, että ne jakautuu kahtia ja sitten niitä onkin kaksi. Jees, no tässä on tämä perusrakenne solusta, mutta sitten ne, mitä me opetellaan seiskaluokalla, on eläinsolu ja kasvisolu. Ja teidän kirjassa on hyvät kuvat, semmoiset peruskuvat eläinsolusta ja kasvisolusta, mutta tässä on vähän monimutkaisempi kuva sen takia, että ette kuvittele, että ne on niin yksinkertaisia kuin teidän kirjassa esitetään. Eli teidän kirjassa sivulla 18 on eläinsolu ja sivulla 19 on kasvisolu. Ja tästä eläinsolusta me äsken jo opeteltiin, että löytyy solukalvoa, solulimaa, tumaa ja sitten tämmöinen hauska elin, joka teilläkin on siellä kirjassa mainittu, eli mitokondrio. Ja mitokondriossa tapahtuu soluhengitys, eli se energia, mitä te ensin syötte, niin se vapautetaan tuolla jokaisen solun mitokondriossa. Palataan sen soluhengitykseenkin vielä tämän opetustuokion aikana. No, sitten on kasvisolu. Se on vähän erinäköinen kuin eläinsolu, koska sillä on tämmöinen tukevampi soluseinä, joka koostuu selluloosasta ja pitää sitä kasvisolua aika hyvin kasassa. Ja sitten sieltä löytyy toisena viherhiukkasia. Viherhiukkaissa tapahtuu fotosynteesi ja siihen pystyy vain
kasvit ja muut tuottajat, eli sen takia eläinsolulla ei ole noita viherhiukkasia. Eli fotosynteesissä tuolla kasvisoluissa sitten sidotaan auringon energiaa käyttökelpoiseen muotoon. Lisäksi on tämmöinen solunesterakkula, joka ei nyt ole ehkä niin olennainen teidän tässä vaiheessa opetella, mutta siellä varastoidaan vettä ja väriaineita ja jonkun verran myös haitallisia aineita. Se oli se ero, miten se eroaa tuosta eläinsolusta tosiaan soluseinään viherhiukkasen lisäksi. Näiden lisäksi on esimerkiksi sienisoluja, muistuttaa aika paljon kasvisoluja, mutta ei sisällä viherhiukkasia. Sitten on vaikka niitä bakteerisoluja, niissä taas ei ole tumaa, vaan niissä se perimä on vähän yksinkertaisemmassa muodossa. Mutta nyt keskitytään eläin- ja kasvisoluun teidän kanssa. No sitten fotosynteesi on teille välttämättä ja väistämättä tuttu. Eli sitä on harjoiteltu aikaisemmin. Siihen pystyy ne tuottajat. Ja ideana on, että koska ne ei syö ketään, vaan ne on tämmöisiä omavaraisia, niin ne pystyy käyttämään auringon valoenergiaa omaksi energiaksi. Ja tässä fotosynteesissä niin tuottajat sitoo auringon valoenergiaa hiilidioksidin ja veden avulla sokeriksi. Samalla syntyy myös happea. Ja kasvit itse tarvitsevat näitä molempia, sokeria ja happea, mutta myös sit kaikki me muut, jotka kulutetaan eikä itse pystyä fotosynteesiin, ne käytetään hyödyksi kasvien tuottamia sokereita ja happea. Tässä vähän monimutkaisempaa asiaa aiheesta. Eli tuossa on kuvattu tuo reaktiokaava. Te olette opetellut aikaisemmin, että fotosynteeseen tarvitaan hiilidioksidi, vettä ja auringon valoenergiaa. Niin tuossa näkyy myös nuo kemialliset kaavat hiilidioksidille ja vedelle. Molempia tarvitaan 6. Ja sitten syntyy sokeria, eli glukoosia ja happea. Ja se, että te mietitte, että okei, sokeria, no mistä sitten tulee kaikki muut ravintoaineet? Kun kuitenkin me syödään myös vaikka rasvoja ja proteiineja, niin ne valmistetaan siitä glukoosista erilaisilla tavoilla. Eli toisin sanoen, ette te pelkkää sokeria syö, vaan te syötte myös muissa muodoissa energiaa. Ja usein opetellaan, että kasvit pystyy fotosynteesiin, se on ihan totta. Vihreät kasvit pystyy siihen, mutta lisäksi ne pystyy esimerkiksi levät ja osa bakteereista. Bakteereista esimerkiksi sinibakteeri, eli syanobakteeri, joka tunnetaan paremmin sinilevänä, vaikka onkin bakteeri. Ja lisäksi jotkut alkueliöt, esimerkiksi toi ennen rakkolevänä, nykyään rakkohairuna tunnettu levän näköinen alkueliö. Mutta tärkeinhän tämä nyt on tietää kuitenkin, että ne on ne kasvit, jotka tätä hommaa hoitaa. No sitten se vähän ehkä teille tuntemattomampi reaktio, eli kemiallinen reaktio nimeltä soluhengitys, on yhtä lailla tärkeä tuon fotosynteesin lisäksi. Ja tästä löytyy tämän kirjan sivu 20, tämä sama reaktioyhtälö. Ja tämä on täysin päinvastainen kuin tuo fotosynteesin reaktio. Eli tähän tarvitaan sokeria ja happea. Siinä vapautuu energiaa, hiilidioksidia ja vettä. Eli ihan päinvastainen. Ja kaikki eliöt käytännössä solu hengittää. Ja tämän homman idea on siis se, että siitä sokerista vapautetaan energiaa, jota voidaan käyttää. Eli toisin sanoen, sä tarvitset ravintoa, jotta sä jaksat vaikka juosta tai käyttää sun aivoja. Eli ne solut ja niiden mitokondriot hajottaa sokeria ja ne tarvii siihen happea. Ja sitten siitä syntyy sitä käyttökelpoista energiaa ja sivutuotteena hiilidioksidia ja vettä. Ja esimerkiksi se hiilidioksidi hengitetään ulos ja sitä me ei tarvita mihinkään itse, eikä tarvii myöskään muut eläimet. Mutta sitten kasvit voi käyttää sitä fotosynteesiä. Ja tässä on vielä kuva, missä näkyy mitokondrio. Eli se oli yksi niistä soluelimistä, vähän hankala sana. Ja tosiaan siellä tapahtuu soluhengitys. Se on se, mikä teidän pitää tässä vaiheessa muistaa. Ja lisäksi teidän kirjassa kerrotaan vähän noista geeneistä lisää. Eli ne sijaitsi siellä tumassa ja sieltä löytyy kaikki ohjeet solujen toimintaan. Sen voi vielä sieltä omasta kirjasta kerrata. Ja muutenkin
tätä videota katsoa tai kirjakappaletta kaksi lukea, niin pääsee varmasti tehtävissä sitten eteenpäin. Hyvä. No niin, katsotaan, pysyttekö te kärryillä ja pysykö meidän nauhoitus kärryillä. No niin, toivottavasti teille näkyy noi diat. Otetaan ennen kuin ruvetaan tehtävien tekemiseen, niin pieni palaute tuosta opetustuokiosta. Onko tämmöisestä hyötyä? Oliko liikaa vanhaa asiaa vai oliko myös uutta? Opitko jotain lisää vai oliko ihan turha? Otetaan yhdet kommentit siitä tuonne pikaviesteihin. Niin osaan sitten.